Ja tervetuloa taas takaisin tänne Oblivin maailmaan. Ja viimeksi me jäätiin tämmösen hienon yöskenaarion tähti taivasta ja meidän pitää saattaa tämä pappi Brother Martin takaisin sinne kylälle. Ja nimenomaan täysin unohtanut taas, missä se oli Veinin Priori. No sinne. Ja Chaufren kanssa piti jutella, niin sinne mentiin ja me suljettiin se Oblivion portti viime kerralla ja Quatsi taisteltiin takaisin ja saatiin tämän hienon apartia. Ja nyt lähdemme yön selkään, ellei aamu ehdi tulla matkan aikana. Ottakas, missä tää on kartta tässä. Me ollaan nyt täällä Quatsissa ja me mennään tänne. Näkyy kartassa. Puhuta sälle. Sulle Martin. Unless you need something, let's continue on to Wainon Priory. Juu, sitä just. Follow me. The Wainon Priory, then? Yeah. Sinne mentiin. Joo, niin minäkin. Minä seuraaksään. No, osaaksään juosta? Mä en tiedä, haluaisin mennä tästä. Jos mennäänkin teitä pitkin tai tekoäly kumminkin sekoon heti. Heti kun itä tajuu näitä mun omia reittiä, niin osaa se juosta. Ja no, joo, mä kyselin siltä mun yhdeltä katsojalta, että miten tää droppaa tavarointia ja se jotain siihen sanoo, mutta mä en enää muista, pitää katsoa uudelleen. Tai sitten tässä on ainoa keino päästä tavarasta eroon myymällä, niin mä en tiedä onko se niin. Koko vaikuttaisi vähän tyhmältä, jos on se ainoa keino. Tää tutkia sitä ja ai niin, joo, mä olisin minä omia niin reittejä, niin kun tiedän kiertää niin kaukaa. Niin ihan sama juttu, kun mä tulin tänne tämän metsien läpi. Mennään näiden ruohoketojen kautta vieläkseen seuraamaan. Kyllä, kyllä. Uusia soihtuja, sen kiva, tää on varmaan mun viimeinen soihtu. Ollaan mukavia tässä yöllä. Näkee vähän eteenpäin. Mä vieläkin se Quatsi lukee tuon. Tuli tänään tuota Left 4 Deadia. Vähän pelattu sitä ja mä uppailinkin jo videoita YouTubeen sinne Leftis-kanavalle. Ne ovat nyt jonkinlaisia sellaisia custom-pelejä. Siinä välillä on muitakin pelaajia. Mä halusin olla reilu tommosille random-pelaajille. Pitäis niitten nimet vähintään laittaa videolistaukseen, niin joskus sattuisivat näkevänne, niin tietävät, että heidät on huomioitu, vai tämä nyt katsoa. Mä oon jo joitain pelaajien nimiä listannut, mutta kun kaikki tekee uusia, niin sitä aina muista. Ja sit mä laitoin mun modilistauksen, tai mä tein siitä lyhyen videon, sen mä siirsin sen soittolistan alkuun. Sekin löytyy, tästäkin olisi tarkoitus tehdä soittolista. Tästä mä varmaan lisän tekstillä sen siinä alkuun, kun tässä ei ole samanlaista modivalikkoa kuin Leftiksessä on. Ei tässä kuin muutama modi, vaan ei ole varmaan iso vaiva kirjoittaa ne sinne. Aha, mä löysin jotain Morton Camp. Mitä mä tässä edes pälätän, niin aha, on se siellä. Ai niin. Unohdinko seikkailemme täällä, niin voi tulla random vihollisia. Oho, onko se joku? Ai niin, mä unohdin, että sä oot priisti, niin sulla on noita velhotaikoja. Tää oli ihan hieno. Niin se bändi kuoli. Mä siellä katsotaan, onko sille jotain. Ainakin lockpittejä ja weak potion healing. Otetaan ne. En muita haluakaan. Ei nyt kuole. Ja nyt sopiva hetki kuole jo ja päivä alkaa koittamaan. Ja pitäis tätä jousipyssyäkin opetella käyttämään. Paljon muuta, kun mä voin ottaa tavara. Kaikki. Kattokaa, kun on hieno aurinkon nousu. On niin hieno, kun ottaa ton auringonsäden modin. Tää oli EMB-sirja siinä alussa, mulla on joku ihme varjo-ongelma, saanko sumentamaan.
tätä mun tekstiä. Se varmaan johtuu, koska mun modit on se kaikki ihan säädetty kohdilleen. Mut sit saa kohtakin toimimaan. Tänään tulee vähän pilvinen päivä. Varsinaisia vesisateita ei ole vielä tullut kertaakaan, mutta kyllä niitä varmaan tulee. Nyt ei varmaan lyhtyä enää tarvittaisi, mutta tämä on kiva. Kiva tämmönen tunnelman valaisuus, että olkoon, että vaikka lyhtypäivällä onkin vähän tyhmän näköistä. Ja se sieltä seurailee meitä. Missä me ollaan? Ollaan vieläkin ei oikein edetty ollenkaan, että jos tässä tulisi tämmönen luontovideo, niin kuin minä vähän siinä sanoinkin aikaisemmin, että niin kuin kuvattaisin vain tätä matkustamista. Ehkä mä olisin kuullut jotain tossa. Varmaan omiani kuulin. Vaikka tämä tyyppi juosta, vai juokseeks mä en koko ajan? Aha, tää juoksee koko ajan, okei. Okay. Aha, susi. Ja tässä mun pappirauha. Oho, mitä siinä meni ilmaa tolleen? Ihme taikui. Joo, tästä tulee pilvinen päivä. Ehkä se lupailisi vesisadetta meidän. Se aurinko siellä paistaa hienosti. Joo, tää pelin tökki. Se varmaan johtuu, kun tilaa vähän vähissä. Niin kyllä se nyt pitäisi riittää tähän pelailuun. Ravasakämpö. Taas löydettiin jotain. Täällähän maailmalla. Mä luulen, että mä löin sua. Täällähän maailmalla kaikki ovat yleensä vihamielisiä. Ei sulla mitään. Mikä Primrose Flax? Mistä tää poimi? No en tiedä sitä miettimään, mitä täältä löytyy. Jokin leiri. Tässä vois nukkua, mutta ei me nyt nukuta. Ehkä mä tästä, voisiko ottaa tän tortsen pois, tää näyttää tyhmältä tässä näin. Nyt taas selaillaan näitä valikoita joku päivä. Tai kerta, mutta tää vielä tottuu näihin mun valikoihin. Noin, saatiin tortsi hienosti pois. Ai niin, siitä vaikeusasteikosta se Oblivion näytti ehkä vähän liian helpolta. Oho, ei tänne vaan optionsiin. Ja sieltä gameplaytä, jos tähän nostettais vaikka 30, niin totutellaan tähän, niin yritetään pysyä siinä samassa vaikeusasteikossa sitten, kun olen tottunut löytämään sinun minun varsinaisen vaikeuteni. Pysytään sitten siinä, niin ei mene ihan läskiksi. Se on nyt ihan niin sankarillista, jos kaikki kuolevat yhdestä osumasta. Otetaan tässä vettä vähän, minulla on nyt vettä tässä. Ihana kylmä. Niin kuin veden pitääkin olla. Vettäkin tulee juotu aivan liian harvoin, sitä pitäisi syödä joka päivä. Miten se oli? Litra per päivä vai? En minä tiedä. Olen aika huono noissa terveystiedoissa. Peruskoulu on käyty läpi vuosia sitten ja ammattikoulukin tuli käyty. Siitäkin on vuosi. Aha, taistelumusa taas. Mikä? Karhu? Au, karhu. White armor skill increased. Ensimmäinen karhu tuli vastaan ja karhuja vielä tuli aikaisemmin. Aha, ja meillä alkaa ensimmäinen 10-minuuttinen lähestymään. Nyt kerrankin minä näen siellä sen, että pitää kai luottaa, että tulet. Skyrimissä se tekoäly vaan eksyy. Ja nyt näkyy hiemsi tuo minun aikani tässä videossa. Tuossa yläkulmassa välillä jää tuon ikkunakuvan peittoon. Nyt se näyttää näkyvän. Ai niin, ja toinen juttu, mitä piti säätää, oli äänet. Ehkä mitä minä sanon aikaisemmin, niin tuntuu, että pelimusiikit ovat vähän liian hiljaisilla. Lisätään kaikkia pikkuja ikkisen, eikö mulle? Mulle äänen kuulu vielä.
No niin, nyt mä itsekin olen kuulema. Itsekin kuulun musiikki. Joo, tää tuntuu, että mä en itsekään kuullut juuri mitään. Sen takia ei oikein tullut reagoitua näihin taistelumusiikkeihin, kun ei kuule mitään. Nyt kuulee jotain. Taisteliks jotain vasta? Nyt kun olin kuulevina, nyt mä en nähnyt mitään. No, ihan sama. Sitten ruohikko niitty on läpi ja... Täällä on, ei nyt voi ottaa. Missään me mennään? Oho. Me ollaan me vähän edetty. Vähän perhonen. Onks nyt pyydystä? Ah, siinä menee antiloppu tai jokin kauris täs. Ja nuo ovat niistä... Elfkaat en mä halua. Modista lisättyjä eläimiä. Sitten liikkuu vähän silleen jäykästi, että... Siitä minä aloin heti ajattelemaan, että hän olettiin luolla. Fallen Rockies. Niin siitä mä aloin heti kelaamaan, että varmaan modista tullut ja modistahan se on tullut. Tuli sitä modia vähän tarkemmin viime kerralla ja siellähän se näki, että se lisää metsän eläimiä. Mä en ole varma, onko ne perhoset sit modista. Ei välttämättä, koska mennään perhosen heti ekaan. Mä aloin pelaamaan, niin silloin ei ollut vielä mikään modi käytössä. Että perhoset kuuluvat, mutta ne ovat ehkä vähän hienompia modeissa. Tai sitten niitä perhosia näkee tiheämmin. Sitten tää poimi. Mä haluan tietää, mistä nappulassa tää poimi kukki. Tää crap. Mikä se ottonappula oli? Katsotaan controls sit. Controls. Z. Eiks Z ota? Take. Laitettais X. No. Ei tapahdu mitään. No, en tiedä. En tiedä, mikä siinä on. Tää tutustua noihinkin juttuihin. On kyllä kaikki niin hakusessa vielä. Nyt kun mennään sitten sinne kylään tän pappipojan jälkeen, niin sitten aletaan myymään tavaroita ja katsotaan, jos tää parempaa harniskaa tarjolla meille ja otetaan vähän nää hiilipotteja ja valmistaudutaan sitten seuraavan seikkailun. Mikäli jää sitten onkaan. Ei pääjuoni nyt jää kumminkin tämän jälkeen vähän sivuun. Ei liian vakavia näin alkuun. Ja alkaisimme vaikka Thieves Guildin tehtäviä tekemään. Vähän sitä minä lupailinkin jo kanssa aikaisemmin. Ja ne ovat varmaan suurimmiksi osissa Imperial Cityn lähistöllä olevia tehtäviä osia. Tai varmaan kaupungin sisälläkin. Ja missä se pappipoika on tässä? Hello, priest. Where are you? Ja siellä. Ja kyllä se loppujen lopuksi, kun tulee juoksee minun perääni, vaikka vähän jääkin jälkeen. Ja tämä musiikki on Morrowind kolmosessa. Vähän muunneltuna tässä pelissä. Tässä on oikeastaan aika vähän Morrowind kolmosen musiikkia. Se on vähän harmillista. Toivon, että vähän enemmän tuttua musiikkia, mutta tää... Skyrimissä tässä on Morrowind kolmosen musiikkia aika paljon. En tiedä, miksi tässä ei ole niin paljon. No, pitää lähinnä uudet musiikin uusi peli. Tai seuraava versio. Jatko-osa edellisestä. Ei tämä mikään kovin uusi enää ole. 2006-2007 tehty peli. Onhan siinä aikaa mennyt. Tästä saa kyllä hieron näillä modeleilla. Tietokoneessa riittää tehoja myös. Kyllähän se näytön ohjeitakin tarvitsee. Mä en tiedä, onko mulla sitten vanha näyttys, vai onko tämä peli vaan, joka sitten vähän rakentaa tätä maisemaa. Voisi olla, että mun näyttöskin ei ehkä riitä tälle. Vähän kun tulee näitä hienoja grafiikkamoodeja, niin se syö, ja nyt tuli Atlantiskiossa. You should rest and meditation on what you have learned. Joo, pitäis nukkua, kyllä me nukutan. Mutta emme täällä metsässä ole mitään nukkumaan, varsinkaan kun ei pysty, kun tarvitsee sitä petiä, ja missä me olemme nytten. No. Ollaan aika lähellä ollaan.